No niin, moi. Seuraavi vakaa pelailee tämä moi. Ja nyt ois jälleen Thor-timein aika. Ja kyllä, mä kerron teille Thor-timein. Ja jos tykkää tästä videosta, niin heittäkää tykkää. Sekä jakakaa kaikille kavereille tämän kanavaa. Koitetaan saada tänä vuonna rikki 1000 tilaajaa. Se on aina uskomatonta. Saa 1000 tilaajaa rikki. Mutta jakakaa edes yhdelle kaverille te kaikki, niin me saatais se aika lailla täyteen. Mutta joo, tai jakakaa muillekin kavereille, äitille, vaarille, pappuille, mummuille. Mutta eikä siinä tilaa kanava, jos et ole mitään vielä tehnyt. Ja joo, eikä nyt mennä Thor-timein pariin. Elikäs, mä kerron teille semmosen Thor-timein, ja kyllä. Kyllä, video niin ei ole leak-paikki, vaan ennen kuin mä lähdin Ikeaan, mä lähdin joskus. Tosiaan mä kerron teille tarinan, jossa Ikeassa meni sähkö poikki. Kyllä, Ikeassa meni sähkö. Tai Ikeassa tuli sähkö kakkos. Joo, kyllä, elikäs. Ikeassa tuli sähkö kakkos, kun mä olin siellä. Ja joo, tosiaan, jos joku ei vielä tiennyt, niin mä joudun muuttamaan ensi kuussa, joten tässä videossa siitä vähän tarkemmin. Eli tuohon tulee video ja tuonne tulee se infoboksi, josta voitte painaa. Kyllä. Ja tosiaan mä joudun muuttamaan omaa uuteen kämppään. Ja joo, elikäs. Mä olin ostanut huonekaluja eilettäin Ikeasta, eli Ikeasta. Ja joo, mä ostin hyllyä. Oho, kännykkäkin on pitkään, mä kännykkäkkiä tuosta pois. Juu, ja elikäs. Tosiaan, nyt on puhelin äänyttävää, joten voidaan jatkaa tätä Thor-timea. Ja joo, elikäs. Ikä meni tosiaan sähkö poikki, kun mä olin siellä. Ja tosiaan, me lähdettiin, elikkä sunnuntaina, elikkä 20 päivää. Elikkä eilen, ja tänään on maanantai, kun mä tätä videota kuvaan. Ja tää video tulee varmaan huomenna tiistaina tai keskiviikkona. Mutta joo, tosiaan, mä olin Ikeassa. Ikeassa tosiaan lähdettiin joskus 11 aikaa täältä Oulusta kohti Aaparalla Ikea. Ja tosiaan, me päättiin oikeastaan Ikeaan ja tosiaan siitä koko korttelista, ja Ikea koko korttelista meni tosiaan. Mä oon poikki tänne kakkes. Tosiaan, hyvä, ettei jääty syömään ikealaisia lihapullia, eli Ikean lihapullia, koska on tos vieläkin vaivaa siellä Ikeassa, koska viime ja ennen maaleviivaa, niin, eli kassoja, niin, olo meni vähän niin kuin näin. Kyllä. Eli tuolle meni vähän niin kuin valo poikki vaan. Ja sitten siitä oli joku generaattori, joka laittaisi ne niin tilapäiset valot laitto generaattorin päälle. Ja kyllä, tosiaan, joo, Ikeasta, mä ostin tosiaan Ikeasta huonekaluja, ostin uutta tietokoneen pöytää, uutta keittiön pöytää, uutta ruohonen pöytää, eli tuommoisen keittiön pöydän vähän hienomman. Mutta tosiaan mä tuun sitten tekemään heitä uudesta kämpästä videon, kun mä sinne ensi kuussa muutan. Ja kyllä. Eli mä muutan ensi kuussa omaan kämppään. Ja joo. Tosiaan joo. Ei oo mua oikeastaan sen kummempaa. Jos tykkäsit tänne sitten Thor-timeista, niin heitä tykkäys. Ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin heitä ihmeessä myös kanavaa tilaukseen. Mutta joo, eikä mua oikeastaan sen kummempaa, että tosiaan vielä siitä, että se koko Ikean kortteli meni pimiäksi. Ja oltiin menossa jopa Candy Worldiin, mutta sieltäkään ei valo toiminut, eikä sielläkin oli mennyt valo pimiäksi. Ja tosiaan meikäläinen olisi ostanut Ikeaa vähän EG:tä, mutta ei saanut, eikö patteria, siis se oli patteria, olisin ostanut. Mutta kun ei toiminut käteen, ja kun nykypäivänä ei enää käteistä ole kovin paljon mukana ihmisillä, niin mä en voi ostaa, koska oli mennyt ne maksupäätteet, oli mennyt kans melkein puoli Haaparantaa oli pimiänä. Ja kyllä joo.
Ja eihän mä oikeastaan sen kummempaa, että kertokaa ihmeessä, onko teille käynyt tämmöistä vastaavaa. Mulla ei ole ikinä käynyt tämmöistä vastaavaa. Ei, että jossakin kauppakeskuksessa on mun valo. Mutta joo, eihän mulla oikein sen kummempaa, että tosiaan lykkää videosta ytyvää kanavaa, jos et ole vielä sitä tehnyt. Ja joo, eikä mulla oikein muuta, ja se on ensi kertaa. Moi moi! Mr. Ground Shake.